vuoden ensimmäinen päivä ja täällä on aika kylmä. Yllättävän paljon porukkaa. Me jotenkin ajateltiin, että täällä olisi hirveän paljon hiljaisempaa. Ajateltiin käydä kiertelemässä vähän, katsellaan vähän, mitä täällä näyttää ja yrittää löytää jotain kivoja uusia paikkoja. Me ajattelin mennä katsomaan maisemia, vähän kiivetä portaita, koska täällä on niin kylmä, niin saadaan vähän lämmikettä päälle. Pyhän Olavin kirkko eli Oleviston kirkko. Tossa meidän olisi tarkoitus mennä huipulle. Meillä oli tarkoitus mennä käymään tässä Pyhän Olavin kirkossa, mikä on tässä mun takana. Mutta se oli kiinni, niin katsotaan nyt mitä me keksitään. Karima on ainakin ihan jäässä, niin ne portaat olisi tullut ihan tarpeeseen, mutta koitetaan keksiä eteenpäin. Bangattiin erikoinen valoilmiö, täällä paistaa aurinko.